Hei, tervetuloa The Language Ear, Comprehensible Input for Learners. Tänään meillä onkin aiheena suomen kieli ja sen tietyt erityispiirteet, sellaiset, mitkä ehkä saa sen tuntumaan vähän erilaiselta kuin monet muut kielet. Niin, just se, että miten kieli ikään kuin rakentaa sitä, miten me nähdään aikaa tai vaikka identiteettiä. Joo, just identiteetti. Tulee heti mieleen se meidän pronomini hän. Aivan. Se on niin itsestään selvä osa omaa puhetta, ettei sitä ajattelekaan. Siis sitä, että se ei kerro sukupuolta. Hän on vaan hän. Niinpä. Ja sitten kuulee joskus, tai kokee itse, kun käyttää jotain muuta kieltä, vaikka englantia. Joo. Niin pitääkin yhtäkkiä päättää, onko joku he vai she. Se tuntuu jotenkin vähän tungettelevalta melkein, jos ei tiedä. Just siltä, että pitää tehdä sellainen aktiivinen valinta, johon ei ole tottunut. Meillä se hän antaa asian olla. Kyllä. Ja se on mielenkiintoista, miten, vaikka hän on se virallinen ja neutraali, niin puhekielessä se on kuitenkin tosi yleinen ihmisistä puhuttaessa. Totta. Kato se tulee, tai missä se Liisa viipyy. Se on ihan arkipäivää. Se on sitä elävää kieltä, sitä puhekieltä. Niin. Se ero siihen kirjakieleen on joskus aika iso, kuten vaikka ne verbimuodot. Eihän kukaan sano minä olen. Joo, vaan mä oon tai mie oon, riippuen vähän missä päin ollaan. Just niin. Mutta palataan vielä siihen hän-sanaan. Siinä on mun mielestä jotain tosi hienoa siinä, ettei se lokeroi heti. Jos kuulet, että lääkäri sanoi että, niin se lääkäri voi olla ihan kuka vaan. Hän ei paljasta mitään. Se on tavallaan sellainen sisäänrakennettu inklusiivisuus, vaikka sitä ehkä niin ajattelekaan arjessa. Niinpä. Mutta sitten se toinen iso juttu, mikä Suomessa on erilaista, on se ajankäsitys. Tai ainakin se, miten sitä ilmaistaan. Tarkoitat sitä tulevaisuuden aikamuodon puuttumista. Juuri sitä. Muistatko sä sitä hetkeä, kun ekan kerran jotenkin tajusit, ettei meillä oikeastaan ole sellaista omaa futuurimuotoa verbille? Muistan. Se oli yllättävän hämmentävä oivallus. Mietin, että miten me sitten puhutaan tulevasta. Niin. Ja vastaus on yksinkertainen tavallaan. Käytetään vaan presenssiä ja lisätään se aika. Menen huomenna kauppaan. Ei tulen menemään, vaan ihan menen. Mutta konteksti kertoo, että se tapahtuu huomenna. Juuri näin. Ei tarvita sitä omaa will-tyyppistä rakennetta. Ja sitten on vielä se hienovarainen juttu objektin kanssa. Tarkoitat sitä akkusatiivin ja partitiivin eroa? Joo. Maalaan taloa versus maalaan talon. Miten pienestä se on kiinni? Niin, maalaan taloa kuulostaa siltä, että homma on kesken. Ehkä maalaan sitä vielä huomennakin. Just. Ja maalaan talon taas. Siinä on se lupaus tai aikomus saada se valmiiksi. Se kertoo sen loppuun saattamisen tavallaan jo tulevaisuudessa. Se on aika nerokasta kieliopin kannalta. Ei tarvita erillistä futuuria siihenkään vihjeeseen. Mieti joskus, että saakohan se tulevaisuuden tuntumaan jotenkin läheisemmältä, kun sitä puhutaan samalla muodolla kuin nykyhetkestä. Mäkin olen pohtinut. Onko se vain kielioppia vai onko siellä joku syvempi vaikutus siihen, miten aika koetaan? Varmaan vaikea sanoa varmaksi, mutta... Mutta kiehtova ajatus. Todellakin. Kieli ja ajattelu, ne on niin kietoutuneita toisiinsa. Ja se näkyy ehkä myös siinä, miten suomen sanat ylipäätään rakentuu. Tarkoitat sitä agglutinaatiota, niitä pitkiä sanoja. Juuri sitä. Muistan, kun joskus nuorempana ihmettelin jotain tosi pitkään sanaa, että miten tuollaisen voi edes oppia tai ymmärtää. Ne näytti ihan... koodikilta. Vähän siltä. Kunnes sitten tajuaa sen logiikan, nehän on kuin Lego-palikkoita. Joo, just hyvä vertaus. Otetaan se perinteinen esimerkki talossammekin. Niin, siinä on se peruspalikka talo. Sitten lisätään sa, joka kertoo paikan, sisälläolon. Sitten me, joka kertoo, kenelle se kuuluu, eli meille. Ja lopuksi vielä se kin, joka lisää sen myös-merkityksen. Joka palikka tuo oman pienen merkityksensä siihen jonoon. Ja se on niin loogista, kun sen oivaltaa. Ja tähän liittyy tietysti ne
Ne kuuluisat sijamuodot, niitä on se 15, eikö? Joo, suunnilleen. Ja nehän tekee just sen työn, mihin monissa muissa kielissä käytetään niitä prepositioita, niitä pikkusanoja in, on, from, to. Meillä ne on upotettu sinne sanan loppuun. Sassa, sta, le, ksi. Kaikki ne. Se tekee lauseesta ihan erilaisen tuntuisen rakenteeltaan. Kyllä. Ja antaa samalla sen joustavuuden sanajärjestykselle. Aivan. Koska sanan rooli selviää siitä päätteestä, sen paikka lauseessa ei ole niin kiveen hakattu. Voi vähän leikitellä sillä, mitä haluaa painottaa. Juuri niin. Kieli tuntuu sen takia ehkä vähän kolmiulotteisemmalta, jos niin voi sanoa. Joo, tuo on hyvä kuvaus. Kaikki nämä jutut, se hän tulevaisuuden ilmaisu presenssillä, sanojen rakentuminen paloista, sijamuodot, ne yhdessä luo sen suomen kielen oman tavan jäsintää maailmaa. Se on kokonaisuus, joka on aika ainutlaatuinen. Se on tavallaan kuin oma ajattelutapa, joka on koodattu sinne kielen rakenteisiin sisään. Niinpä. Ja sitä ei aina tule ajatteleeksi arjessa, kun kieltä vaan käyttää. Ei niin. Se on niin automaattista. Toivottavasti tämä keskustelu sai sinutkin ajattelemaan suomen kieltä vähän uudella tavalla. Kiitos seurasta. Kuullaan taas ensi kerralla.